Tervetuloa Tuntemattomien kalavesien tulkkien kolmannen jakson pariin. Edellisessä jaksossa päästiin näkemään, kun kilpailu alkoi, niin mitä tuleman pitää. Sokkona ahven tuottaa haasteita. Vaikka ahvenet löytyy, niin tänään ei ole ollenkaan selvää se, että lätäköstä kairataan 4 nättiä raitapaitaa kortille. Voi jopa olla niin, että ahven on tänään erittäinkin ratkaisevassa asemassa. Ja sitähän me ollaan sarjalta haluttu. 4 ahventa 3 sijaan nostaa ahvenen merkityksen ihan eri tasolla. Nyt mennään vielä jakson verran ilman live-luotaimia. Haetaan asetelmia kisan toiselle puolikkaalle, jossa saadaan sitten kaikki elektroniikka käyttöön. 3. jaksoon lähdetään asetelmissa, jossa Team Daiwa johtaa tuloksella 142 cm. Team Garmin ja Team KPF Aava ovat tasatuloksissa 73 ja Team Northern Fishing Games 29 senttiä. Eli Team Lowrance Motorguidella ja Team Fistevillillä on vielä peli avaamatta. Mutta pikimmittä puhetta. Hypätään Team Lowrance Motorguiden kyytiin. Jaha. Niin. Se on todennäköisesti vaan pientä, mutta ajatetaan muutama heitä. Se 2D näyttää nyt alla kyllä konoi. Joo, niin joo. Saatais jostain vaan nyt näytekappale. Ihan pohjallinen vaan tosta. Hekki, mitkä on täällä nyppimässä, niin ne oikeesti vaan niinku nyppii. Joo. Mä tiedän, onko syönti heikko vai? Meillä vaan osaamisongelma, mutta... Se on varmaan suurimmalta osin osaamisongelma. Oi, siellä oli. Rannan suun. Sekin sellainen niinku arvainen nypyn, se ei niinku oikeesti lyöny silleen niinku hokkaaksi. Joo. Tai niinku tappaaksi. Kala. Eli jääni. Ei haavit. Ei tarvi haavi. Niin. Sen. Kyllä jännästi kun nää, mitä ne oikeet kilpakalastajat on. Mm. Se on ihan hyvä, että formaatissa on välillä vähän amatöörejä. Meidän tavoite on, että me ollaan 6 parhaan joukossa. Joo joo, kala olisi kiva ja 6 parhaan joukon pääksi, se on aika jees. Paljonko tätä 5 joukkoa? Joka tapauksessa se 6 parhaan joukko tästä. Tässä porukassa pääsee, niin vaikka niitä olisikin 5. ei pysy pientä. Joo, mulla kävi kanssa joku tuossa vähän raafasin, mutta se on liian pientä. Aivan turhaa vaatimattomuutta kyllä Markulla ja Konstalla, mukaan amatöörejä. Höpö höpö pojat. Seuraavana onkin sit vuorossa meidän kansainvälinen tiimi, eli Team Northern Fishing Games. There's also, I can see the rocks. Rocks I can see also, yeah. Yeah. I think the wind is not too strong here. Yep. I had also small, but good one. Yeah, yeah, this is good one, but also can be small pike. No, it's a perch. Yeah, I think so. You are ready. Yeah. Pike. Super small pike. So it feels like
feels like a perch. It was shaking like a perch. Ah, yeah, I had a bite also. I was thinking about the small ones. Yeah. Yep, perch. Not big one, but... It needs to be okay. No, no, it's okay, it's okay. It's nice perch. Yeah. Nice perch. I changed the spinner. Spinner, yeah? Yeah. And I cast to the rocks. No, it's sturdy. Sturdy? Yeah. I changed the spin there for the normal spinner. It's very, very easy to fish the shallow areas and very good lure for the perch in a warm water season. So I got the 30 centimeters perch with this. So there was only one perch. But that's enough for now. Yeah. It's good. Much better than zero. Yeah, exactly. Kyllä täytyy sanoa, että tuolla lätäköllä haukitiheys on ainakin kohdallaan, mutta siitä huolimatta toinen kala kortille ja huomion arvoista on se, että hyvin klassisella vieheellä, aivan peruslippa, kuuluu kesäkalastajan valikoimiin ihan pro-ukkoja myöten ehdottomasti. Ei lähtenyt nelikyssällä tää päivä. Ei. Ei lähtenyt nelikyssällä tää päivä. Aivan perusasioilla tästä eteenpäin. Nyt ollaan taas tilanteessa se, että se kaikki mitä saatiin tässä kahden tunnin aikana aikaiseksi, niin periaatteessa on koputeltu nyt tässä. Kaikki paikat on vähän niin kuin pettänyt. Se yksi ahven saatiin siinä. Oltiin kyllä tosi onkin siinä. Siinä oltiin p***ja onkin. Niin kuin se täytyy sanoa. Ainakin oma suoritus oli niin kuin ihan täys nolla. Et se on varmaan jotain tuommoista niin kuin... Ei lappua täytä, mutta olisi siitä pitänyt saada kaloja. Pari kolme olisi pitänyt saada enemmän, juu. Nyt menee homma niin sanotusti karttasulukeiseksi. Me tehdään semmonen homma nyt, että meidän on pakko ottaa tuosta riskillä vaan. Otat vaan kiinni. Riskillä vaan tuon ulkopenkan reunasta 2-3-4 metrin kivikoita ja niistä ruvetaan rakentamaan hommaa päivän. Semmosta reenikalaa vaan. Niin, semmosta reenikalaa. Ei semmoista mitään reenikalaa. Muuta vaihtoehtoja. Ei muuta vaihtoehtoja. Tästä tulee ahven ja tuolta tulee kyllä. Tästä penkasta helkkari jyrkkä penkka. Tippuu ihan pystyyn. Se kuhat on siellä niin kuin 7 metrin pengas, tässä tulee hyvä täky. Tää on ongittava tarkkoon. Tää on mun mielestä kalapaikan näköinen, tosi hyvän näköinen paikka. Äärettömän kireä profiili. Todellakin. Kuinka kireä? Todellakin. Äärettömän kireä. Ei oikein läppä lennä. Ei. Teidän voi heitettävä tosi tarkasti tämä reuna. Mä en keksi mitään muuta. Meillä on tämmöinen vaihtoehto. Toinen vaihtoehto meillä on sitten se, että me kalastetaan uusia alueita, etsitään vaan. Toi matala mun on pakko niin kuin sanoa, että se ei kyllä niin kuin tee mitään kipinöintiä. Mites puhtoinen penkura? Joo, siinä on tosi... Ettei röpsyä niin. Voisiko se olla niin helppo? Se on nanosekuntti, kun nämä tilanteet muuttuu. Joo, ne muuttuu sitten jopeita, mutta... Nanosekuntti. Vai vielä penkurat ja röpsyt. Nyt rupeaa sanoa, että selostajallakin on vaikea pysyä herrojen perässä. Eli kyllä se läppä siellä lentää Pekon kommenteista huolimatta. Tosin, hieman on poikien puheessa aistittavissa tuskan puolta.
ei löydykään ahvenet ihan niin helposti. Viime vuonna alkoi aivan loistavalla startilla Team KP ja Faavalla. Nyt tekee vähän enemmän töitä, mutta osaamisesta se ei kiinni jää. Oli vähän päärreempi hauki. Se oli vähän painoakin jo. Varmaan joku 80. 80 saa varmaan aivan joo. Oli vähän rapeempi kyllä tunsi heti. Joku 5 kilo appi. No, just se. Nyt on. Vai onko? On se mit. On. Just on 28. On. Hyvä. Ihana. Kyllä. Kyllä karva on kuule yli. Karva on yli. Se piis. Onko siellä kaveria sille? Kyllä siinä on. Kongit vaan pois. Kokeillaan tuosta taas vähän. Koko ajan vaihdetaan romuja ja koitetaan keksiä, koska kyllä kaloja on niinku ruudussa, mutta täytyy vähän löytää jotain, millä niitä saisi tiheämpää. Tuossa on vielä yksi parhaimman näköisiä paikkoja, missä oli eniten kalaa. Kyllä en mä sitä sano, etteikö me saataisin näitä, kun mennään tästä vaan kivikko kerralla. Vähäkin jotain haisua on, niin muuta kuin vehkeitä vaan. Nää ei nyt kyllä tuu muuta kuin vaan kalasta. On meidän vähän sitkeillä tuulella. Nyt on hyvä. Onko appi? Ei oo. Ei varmaan oo. Tuntuu ensi potku tapilta. Mikä tapsi sulla on? 40. 3. Otetaan sen vapulle. Ei irtos. Ei oteta. Mennään eteenpäin. Oliko se? Mikä se oli? Kyllä se hauki oli. Niin se varmaan oli. Kato se tapsi. Ne hauet tekee kiusaa Hannulle ja Sakullekin, eli koko ajan tuntuu oleva melkein enemmän hauet siiman päässä kuin ahvenet. Mutta ahven kortille niukka kisamitta, se riittää spinteilillä 28 senttiä ja tästä Garmin kiipeää tulokseen 101 senttiä yhteensä ja kakkospaikka. On ahve. Tää? On ahve. No, aika hyvä ahve. Pitäisikö mun vaikuttaa tähän hommaan? Ei ollutkaan. Näin sen ja katoin ahveneksi. No. Mä voidaan Marko olla tästä meidän kalatuntemuksesta aina. Ollaan puhuttu. Kyllä. Siitähän me ollaan pitkään puhuttu, että se ei aina osu ihan meillä lankulle. Voi voi kun näytti ahvene. Joo, joo. Ja vähän nykikin vielä siihen ja ai, ai, ai. Ja mikä pettymys, sukkula se sieltä sitten hyökkäsi. Tää on puikkarispotti. Mitä? Puikkarispotti. Ai puikkarispot. Jeps. Jeps. Joo. Ja turha tässä on, kun ei se pure, niin ei se pure. Ei. Ja me lähdetään tästä kuikkaan. Vaikka tyyppi tarvii muuttua. Minä keksin jotain muuta. Mä tää sien.
On hyvän näköistä sienimettää tossa noin, kun lähtis vaan tarpomaan. Siis mä mun mielipide on se, just se sekakalan, mikä siinä oli se. No joo, joo! Kyllä sun pitäis sieltä kartasta nähdä. Häh? Se sieltä kartasta nähdä. Näkin. Se kun kehtaat kiireetäs, niin ei oo mitään paniikkiä, niin ennen kuin rysäytetään, niin vedä keulis ylös. No. Mä siivit. On se siellä vielä. Joku pieni turilas. Nyt me tiedetään, minkä näköisiä kaloja me ruvetaan onkin. Oi, kun se on sulone. Voi vitsiä, kahdella koukulla kato. Mä oon pas oikein huolas. Pikkusen puuttuu mittaa vaan semmonen niinku... Vähän niinku vähän lisää, niin se olisi siihen. Mä sanoin, että se on eka heitto. Niin on. No aina hyvä. Nyt se kärkikarvaa saatiin pois, että se on hyvä, mutta, mutta ei, ole, ei kauhean isosta ollut kyllä kyse sitten. Ei ollut kyllä. Kato, nyt kävi vähän parempi tökkäämässä. Auki se kummi. Täh? Kyllä vähän aavet, että kävi parempi tökkäämässä. Kyllä on silmiin pistävän vaikeeta nyt ainakin kisa aluksi löytää matalasta syövää ahventa. Kyllä Team Fishdevillä veneessä tapahtumia on, ei siinä, mutta kalat on joko väärän merkkisiä tai sitten pikkasen toisesta päästä lyhyitä. Onko tässä mitään kiveä tässä tänne? Tässä on hyvä syvyys olisi tässä näin, mutta ei. On tainnut vaatia sen, sen vähän näyttää sen. No, nyt nousee. Joo. Mistä siellä tämä pari reeniheitto? No tuossa yksi voisi olla isompi kala. Sitten tuossa itse asiassa siinä on joku iso kala. Nehän näytti ihan hyvältä. Hyvältä ja ne ahvenet siinä. Kävi kala. Ei pysynyt. Se ei ollut mikään iso. Vissiin nyplää pienemmät nyt. Kala. Hyvä tärppi. Voikohan varmaan pikku kuhamma paha pelkää, mutta toivotaan tuo. Pikku kuhaa se oli. Ei, 40. 1,41. Joo. Ihan varovasti takas. Kala. Mitä? Tää on ahve. Ei oo ehkä mittaa, en oo ihan varma vielä. Shhh. Mulla tää on hiki jossain. Läpi. Onks se ahve? On se ahve. No. Siinä ja siinä. Onhan se. Onhan se Mikko ahven. Yes. Riittävän iso. Tästä täytyy kyllä heittää vielä pari heittoa, koska tässä on aika hyvän kokoista. Joo. Näin. Ei kuule riitä. Täh? Saadaanko me siitä 28 mitenkään? Kyllä se valitettavasti hei, Ari jää 5 minuuttia. Oho. Tässä oli tosi paljon kärppiä tässä näin. Joo. Että semmosia lyöntejä vaan. Joo. Ettei jäänyt kunnolla kiinni. Aika jännä. Tässä
On kyllä tosi jännä. Joo, siinä oli eka. Se oli se hetki taas. Ekas paikassa puhuttiin, että ensimmäisten heittojen, niin kuin tässä se toteutui nyt. Niin joo. Pam, pam, pam. Jaa. Se on pakko käyttää se hetki. Sitten on kalastajalla hirveä into päälle, että nyt tästä vedetään kaikki aiteen kalasaalia. Ei oo, tää on pieni, tää on pieni, pieni on. Ei sentään. No ei sentään olla. Jes, se oli siinä, Ari. Mä kostelen mittaan. Tuo koppi juttu itse asiassa ei oo huono. Ei. Koska sehän pitää sen tiukalla sen kalan. Sehän yli kolme. Mä päästään parantaa tässä vielä tässä paikassa. 3-1. Se on siinä. Ei, 3-2. Se ei mene millään. On 3-1. Nätti oli kolmannen jakson alku kilpailua johtavalla Team Daivalla ja todella hieno korttikala ottaen huomioon sen, että miten tiukalla ahven tällä hetkellä on. Ja se kala nostaa Team Daivan tulokseen 173 senttiä kirkkaassa kärjessä. Mutta kisa on vasta nuori. Saas nähdä, onkohan Markku ja Konsta löytänyt jo ahvenet. Joo, mehän tiedettiin, että ahven tulee olemaan meille vaikea. Joo, joo. Kato, siinä oli joku. Olisiko siinä ollut kukaan? Kato, siinä penkan reunassa. Tossa voisi olla jotain. Siinä on. Pohja antaa tämän. No joo. Se on vähän pari sliinoa. Ei viistossa ei näy kuitenkaan mitään. Ei se tossa kivikossa oikein viiksosti näy, kun ne on ihan pohjassa kiinni. Mikä se oli? Gunkin vissillä. Gunkin vissi, joo. Onko tämä nyt satröössi vai mikä tämä oikea nimi on? Tämä väri. Ja siis värihän on satröössi, mutta tai niillä on joku hieno nimi sitten. Mäpä vaihdan vielä kans vähän värikkäämpää. Kala. Onko haali? Ei. Otetaan. Voi olla kuule, että ehkä riittäis. Voi olla, että ehkä riittäis. Hiinejä tässä. Onko hauki? Ei. Ei ainakaan tunnu haulta. Tai sit tää voi olla taas semmonen miniatyyrihauki. Ei kerrankaan rakentaa. Niin. Tuo kovia apille tuntuu, mutta nyt tietysti kun sanon näin, niin se on pieni hauki. Pakkohan se sitten on se hauki. Tuleeko kolme kaa? Ei. Kolme. Hyvä, peli auki. Komeita kundit. 31 senttinen kala kortille ja peli auki. Tosta hyvä jatkaa. This is smelling perch. I feel it. It's really perch. Yeah. Smell. Same kind of place as the previous. Let's see how the rocks are. Again. Yeah. Yeah. What is the deep? Like the stone. Not far. Not completely small. 25. Yeah. Yep. Oh.
the smell of the perch was too soft. Yeah. Two perches, but small ones. Small ones. This place is all around 8-9 meters flat bottom, and there's a lot of stone on the bottom, and there was a, in the scanning time we saw the baitfish and the perches there, so we now gonna try to catch them. It started about 20 meters and up to the 40 meters that way, so we can now see from the side scan exactly the right direction. Oh. Perch. Perch, yeah. You also, yeah? No. Yep. Small one. Small one? Yep. But the right species. Yeah. Täytyykin muuten Todilta kysyä, että miten ero isonahminen ja pienenahminen tuoksu toisistaan. Siitä voisi olla paljon apua tulevaisuudessa, kun kalapaikkoja haistellaan. Vaan mitä tekee Pekko ja Kaaleppi, joko nyt alkaisi tuska helpottaa? Tämä on nyt pummien jälkeen vasta toinen paikka. Niin. Voi vielä alkaa niin pääpettä. Ei, tämä ei petä. Ei petä. Otitko stilli? Mä otin posen meinaa. Oho! Tuo oli ahave. Ei paljon varana stillejä otella. Toi erillinen, tai tonne tulee tonne iso röpsä tuohon. Vähän jotenkin herkillä meikäläinen. Mä en tiedä oikein, että miten tää ei niinku, tiiäks, miten tää ei niinku, miten tää ei mene loppuun asti tää herkillä olla? Että minkä takia se ei niinku konkretisoidu siihen kalan tuloon? Mä en niinku tiedä, mistä se johtii. Mulla ei ole niinku mitään syytä sille. Ei oo tekosyytä, ei oo oikeeta syytä. Keskittyminen mun mielestä ihan ok, silti myöhässä. Mä en niinku, siis onko vaan suorittamisen taso sillä tasolla? Tehdään töitä vai mennään annetaan näihin paikkoihin se 3-4 heitto per paikka ja sitten vaan liikettä. Sitten vaan liikettä. Vähän eri tyypin profiilia. Mä otan tuosta ton pussin kiinni ja tuolta ja sitten rantapenkkoon ja se on vaan mentävä. Siinä oli aika hyvän näköinen paikka siinä loppuun niin kuin profiililta. Se kun tultiin heti siitä, muistaaks sitä, niin kuin tää isoselkä aukes. Ja vasemmalla puolella oli aika paljon niitä. Eihän siinä kauaa sitten mene, kun me vaan löydetään semmoinen alue, mistä niitä voi onkin. Ei me. Joo, nyt tässä vaan tota tämmöisessä tilanteessa, kun vähän niinku paikat pettää, eikä oikein päästä niinku käsitykseen. Oletus oli, että oltais pystytty onkin matalasta vähän ahventa. Ei pystytty. Jos aivan varmaan on, niin pyritetään vähän askella tämmöisiä syvän veden paikkoja, mistä olisi vettä, se sanotaan 3-7 metriin. Sen tyyppinen paikka, mistä se ensimmäinen ahvenpaikka sitten löydettiin. Ei ole aina kalastus helppoa edes kovimmilla. Kalle ja Pekko, kahden edellisen kauden voittajat, joutuu nyt tekemään kyllä huomattavasti enemmän töitä kuin esimerkiksi viimeisen kauden avauksessa. Nyt on hyvä.
No siinä ja tässä. Siinä ja tässä onko? Tuohon tee yli 30. Ei jukka. Ei. Oli vaan niin kova pamaus, että tuntui paremmalta. Hyvinkin. Ensimmäinen kala, mikä otti tällä ikii. 29. Sitten. Vaikea on syönti, mutta Saku on nyt kaivannut muutaman kalan koritille. Toi antaa. Spin tailille. Hyvä sakke. Jee. Yeah. Mä jatkan vielä jiksulla. Anna mennä vaan. Mä vedän tällä, kun tää nyt antaa ohjelmaa vähän. Joo. Silloin tällä. Tosta riutasta se otti. Joo. Joo, kyllä siinä pitkin poikin on hankala. Mulla on nyt tuossa alhaalla muutama varovainen nöpy, niin saat vielä nekin koittaa sitten sitä. Sitä mä en tiedä, millä toi noin laapasikin. Nythän tää alkaa niinku muodostua ihan täydellisesti ahvenkeliksi. Pieni läikkäjä. Heti alkoi pimpsoille. Ei taida mennä. Ei. Tähän taaskin tuli tuollainen nippukala alle. Teidän voisi pulla. Nyt on mitta. Mä vedän sen flipille. Tule tuosta haaviin. Ei. Siinä, no siinä ja kinta olla. Siinä ja tässä. Ei taida olla. 26. Joo. Katsotaan nyt mikä muiden vuoksi, mutta 26 taitaa olla. Joo. Vai 27. Joo. Joo. 27. Pieni on 28. Ei ihan piisa. Sentti uupus vielä kaverista. Ahvenen kalastus on varsin nopea laji. Sit kun paikka löytyy, niin niitä voi hetkessä tulla useita. Ja kortti ei ollut nyt kaukana pojilla täyttymisestään. Sentin verran se sitä neljännestä ahvenesta jäi, mutta kolmas ahven kortille ja hyvä vauhti päälle. Otetaanpa tähän väliin pieni tilannekatsaus. Kärjessä Team Daima, tuloksella 173 senttimetriä, mikä pitää sisällään 4 ahventa ja 1 kuhan, eli Daivalla on ahvenkortti täynnä. Kakkosena Team Garmin, tuloksella 130 senttiä, joka muodostuu 3 ahvenesta ja 1 kuhasta. Kolmantena Team KPF Aava, 73 senttiä. Neljäntenä Team Northern Fishing Games, 59 senttiä. Ja viidentenä Team Lawrence Motorguide, 31 senttiä. Perää pitää tässä vaiheessa Team Fish Devil, joka ei ole vielä peliään auki saanut. Mut varmaa on, että pojat tulee vielä. Tassia, ota vähän siihen. Se on sen verran syvitte toi. Ei jäisi toi jiki sille kaverille suuhun. Ei se mitään jää. Tää se voi jää. Eikä. Se niin syvitte, että... Nyt olisi hyvin. Oho. Irti mun siimasta. Isä Marko, vedätkö? Ei voi sanoa. Kurkkumestari. Otetään takaisin. Entä mitään haittas, vaikka nois 25 senttiä pidempiä, niin saisi joku edes ropsun kortin. Joo. Tuossa toi menee toi kaapelin reuna, mikä näkyy viimeksi, kun mentiin sitä riuttaa pitkin. Joo. Kiitos. Joo, sehän oli, se oli ihan tämmönen jyrkkä reuna se. Siis
Tässä on se kasi vettä ja kiveä. Kiviriutta. Kiviriutta ja tässä oli silloin kun me tultiin, tässä oli vähän kaikkea kalaa. Tota no niin. Vaikea ilman liveä heittää, kun tähän ei ole tottunut. Ollaan vähän tuohon matalempaan mennä. Ollaan vähän tästä nyt, kun saadaan nää, niin mennään vähän matalempaan. Niin kun se oli kutosen patti siis. Niin oli. Me ollaan 10 metriä sitä patista. Tää on semmoista onnen kukkuloilla touhu. Liian tarkkoja tommoitteet paikat heittää. No on tietenkin, mutta periaatteessa pitäisi olla löydettävissä. Kyllä on ollut vaikea päivä. Vaikea päivä, vaikea päivä. Pikku ahveni niin jokunen on nähty, mutta ei niinku mitään järkeä ei ole tässä ollut nyt koko päivässä. Että kyllähän se nyt jo tietää, että kiirehän tässä tulee. Ei niinku haastavuus ollut, kun on löydetty niinku miltään syvyydeltä niinku mitään järkevää. Paitsi kurkkuja. Kurkkujahan niitä on tullut joka paikasta. Syvältä ja matalasta. Aika rajallisesti, mutta pakko sitä uskoa. Kato, kävi kala heti pökkäämässä. Mutta epäilys on kova, että joku muu kuin ahve. Kovin oli kurkkupainotteista keskustelua ja niin on ollut kyllä kalastuskin. Eli pientä haukea on nurkat väärällään. Mutta tärkeä pointti tuli Markolta, että siihen omaan tekemiseen täytyy riittää uskoa. Jos ei sitä ole, niin hyvin vaikea sieltä on itsensä lähteä ylös nostaa. Nyt päästään pyytää tota haukea. Tultiin tuohon tuommoiseen vähän syvemmän kaislan vieressä. Tää on tuossa kivikko ja sitten tulee tuommoinen kivi tota kaislakärki. Pääsee vihdoin laittaa täältä tätä ahvenmärisen leisijärki. Tää on tuttu jo viime vuodelta, niin katsotaan. Miten se toimii täällä? Todennäköisesti ihan hyvin, jos tuossa nyt haukia on. Luultavasti joku sieltä saadaan lyömään. Ari heittää nyt vähän pienempää. Niin, mä en tiedä. Kunhan jotain tulisi. Jep. Sinänsä meillä on ihan hyvä tilanne, että tässä on niinku aika lailla kaikkia, mitä tarvitaan tähän aamupäivään, niin tullut. Hauki vielä voisi tulla, jos voisi tullakseen. On tää aika kirkasta, tää vesi näkyy aika syvältä toi valkonas. Auket, ei pääsi, oh, sori. Siihen jäi. Jäi. Oli 70 ehkä, 65. Älä. Näitkin. Näin. Hele. Mä pistän sitä oppii tähän. Joo. Ei saanut pahasti. Kuulille ei saanut kumminkaan. Taas yllättää. Kyllä siellä hauki oli, oli. Kun ajateltiin. Joo. Ola. Aavia. Aavia. Ei ole mikään jättiläinen, mutta en tiedä meneekö mittarikki, mutta 60. Siinä ja siinä. Ehkä 55. Jaa. Aivan ei tuo hauki kisamittaa rikkonut, eli kortin täydettä Daiva ei siitä saanut, mutta varsin hyvä on Arilla ja Mikolla tilanne tällä hetkellä. Kisa on edennyt heidän osaltaan kyllä varmasti suunnitelman mukaan ja tästä on hyvä jatkaa.
hyvännäköinen patti tuossa, niin tultiin katsomaan, onko siinä mitään ympärillä. Kympistä nousee äkkiä tuonne 3 metriin. Siinä on syvempää vettä molemmilla puolilla ympärillä. Katsotaan, löytyykö siitä mitään. Siinä näkyy nyt tää penkarreja. Kato mikä penkarre. Tuolla on vähän turan jyrkkäkin jo. Mitä tuossa päällähän voi olla jotain. On siinä ihan nätti kivikko. Mä sanoin tuulen yläpuolelle. Joo, siis mä pyöräytän vaan tuon ympäri. Katsotaan, jäädäänkö me tähän onkin vai ei. Kive. Tulee se varsinainen patin päähän kyllä. Joo. Tai pääminen. Ei ollut iso kyllä. Ei ollut. No katso, oli siakala. Oli siakala. Ei se ollut kyllä kauhean iso. No se ahnas. Tultiin tosiaan tällaiseen sisälahukkaan ja tässä on vähän hyvää kasvillisuutta ja kivikkorantaa. Ja joo, tommonen hyvä suntti. Joo, tää on tällainen hyvä suntti, missä on syvää keskellä. Ja kokeillaan tuosta reunoilta, jos saisi vähän jotain kaloja lapulle. Kokeillaan tuota chatterbaitia, jos sillä saisi isompaa ahventa tai sitten sivutuotteena vaikka hauen. Aina voi muutama heito uhraa tämmössä. Kohta meidän täytyy kyllä siirtyä. Minä katsoo se, mistä aloitettiin. Joo. On se ollut oikeasti pappi tiukassa. Toivottavasti joku muut on saanut hyviä kaloja, niin katsojat näkee jotain kaloja. Tässä on ihan nättiä pohjan muotoa. Kyllä, mutta sielläkin on pientä silppua nyt ainakin, mutta jos siellä nyt olisi. Tässä on ihan tämmönen niin kuin patti. Voi tässä muutama heiton kokeilla. Kokeillaan. Katsottiin ruudusta, että siinä oli tosiaan muutama parempi appi se parve juuressa. Tässä mä heit tuo kuvaajan yli. Kala. Onkos kössit? En tiedä, kyllä akkaa niin kuin appi. Kössi se. Todennäköisesti. Kaalukki. Eikä riitä. Ei riitä, jos mitään tää kala. Se on, tiedätkö? Ei oo 60 lähellä. Ei lähelläkään 60. Joo, tai sitten kaveri Haavi tai Haavila pois. Haukimerkkistä toimintaa riittää Lowrance Motorcaren veneessä. Ja tiimityö toimii kyllä erinomaisesti, eli haavimies on koko ajan valmiina. Ei mikään mene varmastikaan hukkaan. We try to find new spots. I think there's also the perches, but not big ones, only small ones on these rocks. It's pretty hard to find the active fish now. No shallow, only small ones. Yeah. Small pikes. And in the side scan, no perches neither. There, and the bottom is so hard. Yeah. When they are lying on the bottom, very hard to see. They try to catch in rocks. Yeah. They are trying fishing very shallow water again.
but I got a feeling that there must be water or very close for the deep water. We're gonna fill the cart in 2 hours, and we have 1.5 hours to eat and coffee. Yeah. Kalle is still looking for the perch. That will be nice, because then we are not the only ones who don't have a perch. Yeah. Ja nyt ollaan tämmöisellä 8-9 metri vedellä tässä, aika laaja kivikko, aika matalaa kiveä, ja 10 gramman nuppu 8 sentin kalajikio, ja koitan siellä kivien päällä uittaa. En aina ihan joka välissä koskee pohjaa, on tuon ensimmäisen pohjakosketuksen ja rupeen uittamaan sitten kivien päällä sieltä. Siinä oli ainakin ekoilla heitolla, oli muutama tärppi, oli spinteilissä aika hyväkin tärppi, ja saatan vaihtaa kohta siihen takaisin, mutta tuntuu tuo yleissyönti, niin ei ole kauhean hyvä ylipäätään nyt, että ainakin mitä kerettiin luotaan tuossa, niin näissä paikoissa oli kyllä paremmin ahventa kuin mitä näistä on. All good one. Big one. Yeah. Or Sander. Sander. Please don't say that it's pike. Pike. I leave the net here. Yeah. Or it's ready there. Yes. No. I think now they start to get one more, because crazy. You get. Yeah. Se tuntuu olevan kyllä nyt päivän teema, että jos ahven tekee kiusaa, niin hauki tekee vähän niin kuin myös. Eli meet matalaan tai meet syvemmällä, niin hauke on joka paikka täynnä. Tosin se tarvitaan myös kortille, ja tämä antaa lupausta siitä, että tullaan varmasti näkemään tänään myös vähän isompiakin haukia. Toivottavasti vielä oikein kunnon mörssäreitäkin. Ei siinä ole kyllä ahvenen ahventa. Otanko ylös? Todella hyvän näköinen paikka. Siis tämmönen niin kuin vähän erikoisen mallista kiveä. Se on tommosta niin kuin jotenkin spesiaalin näköistä kiveä, mutta en tiedä. No nyt löytyy ensimmäinen täkukalaparvi. Tää me heitetään. Yritetään. Tää olisi hyvällä syvyydellä. Tässä on oikeasti. Tuus kattoo teitä. Kato. Mä katon. Kato. Onko toi ahven? Kato, nyt löytyy muuten semmonen paikka. Tästä muuten ei lähdetä yhteen mihinkään ennen kuin on ahvenet. Ja korottas. Tästä ei muuten lähdetä ennen yhteen mihinkään kuin on ahvenet. Tämä on muuten ensimmäinen oikeastaan paikka, mikä oikein niin kuin haisee täyn puolelta. On juuri oikeassa profiilissa. Kato kuinka paljon siinä on tuota täkyä. Mm. Veljet, kato kun se näkyy oikein tuossa. Tässä on pakko olla ahvenia tässä. Se pieneltä on ainakin. Kävi pökkää. Joo, tähän kävi kaikkein pikkuisen pökkää. Tässä on niin ylivoimaisesti parhaan näköinen paikka, mikä on osunut tänne. Tässä on todella ruokasa kulma. Tulee keskelle järveä tämmönen. Mä oon pakko kyllä sanoa, että toi olisi pitänyt pystyä onkiin, mutta ei tätä.
Ahve? Joo. Ei v***u muuttu hauaksi. Voi p***. Mut voi olla siis mitta. No ihan p***u pieniä. Joo. Otamme kahva, kun... Otamme kahva. Mä ajattelin, että tuleeko 50 ahve? Ei taida. Mä ajattelin, Pekko rupes hurjalla päälle. Luigio. Luigi se. Pikku Luigio. Tosi pikku. Pärjää. Nyt oli ahve. Oho. Tuo on kyllä todella vaikealla päällä tässäkin. Oho. Kravahti. Nyt on. Ei saa. Ei, nyt ei ole. On mittahauki, mutta ei voi niin kuin... Ei ole sitä. Ei tee mikä tässä on? Ei tee mitään. Mikä tässä hommassa nyt oikein on? Mutta hyvä merkki sekin on. Siinä niin kuin, tässä voi olla ahventa. Silti. Mikä se on? Kiehuu tää siis oikein tätä kalaa. Ei se riitä minkään. Otetaan yhdet vie ja sitten mennään. Tehdäänkö Pekko semmoinen, että vedetään äysiä siihen salameen? Mikä on? Niin? Niin mennään siihen salameen, mikä menee sinne sisään ja heitetään sen salames vielä muutama ahveheitto ja siitä lähdetään luotoon. Joo. Jännäksi jotenkin mennyt, että mitä enemmän käy, niin sitä vähemmän saa. Joo, se on ihan niin kuin... Mä en ymmärrä, että miten se niin kuin... Mitä enemmän on vesillä, sitä enemmän on ulkona. Joo. Niin ihan ulkona. Ei ole niin kuin mitään merkitystä, jos käyt vesillä. Ei, sillä ei mitään merkitystä. Se on aina huonompaan suuntaan. Juu. Tuo kello ei taas ole meidän ystävä. Mitä enemmän on vesillä, sitä enemmän on ulkona. Syviä elämän viisauksia. Mutta se tieto on valtaa, se on monella tavalla, mutta valitettavasti se tieto lisää myös tuskaa. Et kun haistaa sen, että päivän koodi on vaikea, niin se usko siihen seuraavaankaan paikkaan ei välttämättä ole aina sitten ihan kivikova. Mutta en usko, että Kalle ja Pekko ihan helpolla periksi antaa. Ei ihan se tapahtuu joka heitolla kyllä. Joo. Ei paljon vajaa. No ei, mutta sentin on. No. Sentin on. Onko jopa kaksi? Kaksi viton. Vähän pie. Joo, tossa vähän alkuunsa koetettiin vähän tiuhempaa vaihtaa paikkaa. Ja... Kalaa, mä tuun sille puolelle. Kalaa oli kyllä tota... Paikalla ei oikein saatu mittakaloja niistä ja ehkä nyt kun ollaan kalastettu pikkusen tarkemmin, niin ollaan sit saatu korttikaloja. Joo, mä tämän. Ja tota, alkuun oli vähän ajatus, että se voisi löytää aktiivisempaa kalaa, kun huomattiin heti, että se ei ole kauhean purulla, että voitaisiin löytää se joko tai sitten tuulen yläpuolelta, alapuolelta pikkusen eri profiilia, syvän veden vieressä ja vähän matalempaa profiilia, mutta tota, ei se lähtenyt silläkään oikein aukeen, niin pikkusen hidastettiin kalastusta. Niin ollaan saatu sitten vähän paremmin tuota tapahtumiin. No, on tässä tämmönen 6,5-senttinen tota, rapujiki keltamusta seiskan päällä. Heitetään tuommoista 4-5 metrin vettä, eli suhteellisen kevyillä vehkeillä. Tärpit on aika varovaisia kyllä järjestää. Tähän nyt sentään vähän tapahtuu. Nyt on. Nyt voisi olla. On ihan siinä ja tässä taas. Kyllä on. Rosti voi että. Hyvä. Hyvä. Tulihan se siitä. Onko oikein peräti 30? Kyllä rajun kokonaan. Oh. Ei mikään ihan mansikka-ahven lappu, mutta ei kyllä. Tämä lappu kumminkin. Lappu on täysin ja mitä täytyy sanoa, että sitä ahvenen kalastus on kauhean helppoa kyllä tänään tehdä.
kalaa on, mutta erittäin vaikea saada kyytiin. Se on kolme. Ykkönen jopa. Kakkonen kevyesti. 32. No on se. Aika hitaasti kalastan tuommoista pientä kivirypästä. Ja kevyesti nostelen ihan pohjalta rapua. Ja sillä nyt tulee kaloja ja nyt tuli sitten ensimmäinen mittakalakin sillä rapujikillä. Sitkeys palkitaan, että kun löytyy joku ruutu, mistä tulee sit tapahtumia, niin jauhaa ja Garminille ahven kortti täyteen. Siis kerrassaan hieno suoritus noin nihkeestä purusta ja nyt ollaankin jo daivan takana enää 11 senttiä, niin voisi sanoa, että hengitetään niskaan. Kilpailun kääntöpaikka häämättää, mutta jatketaan vielä hetken aikaa ilman pyttyjä. Joo, se mun arvo olisi paljon olisi mennyt heittänyt, vaikka oltaisiin lähdetty sienimettele aamulla ja tultu sitten kattelemaan tätä tilannetta. Eikä tälleen nopeasti ajateltu, että ihan hirveet muutos tähän homma ei ole tulossa. Aamulla niin kuin nähtiin tuossa, katseltiin niin hyvin, niin oli näillä paikoilla, mutta ei saada pureen, niin ei saada pureen. Tää liven aika tietysti näkee sitten, että reagoiko ne vaikka ne reagoi, niin on niin kuin helppo tehdä ratkaisuja. Se on taas vaihtoja. Luultavasti ahvenia mentiin päältä. Vastaan, niin mentiin ylitte niistä. Joku on näköjään vähän seurannut tuohon allekin. Kato, kävi ropsa ottaa. Kävikö? Kävi. Aikainen, mitä sitä kiusasi. Niin näkyy. Siinä oli kaksi, niin niitä on vieläkin sijalla suoraan. Tämä meni pidikkimiseksi. No ei se vielä ihan mitään. Mihinkä mulla oli näköjään taito riitä. Seitsemän minuuttia voidaan vielä pidikkiä, sitten voidaan voittaa laji. Se on 3 minuuttia aikaa ja silloin me päästään tästä niin sanotusti live-aikaa, eli nykypäivää. Tämä on ollut kyllä meille niin kuin todella haasteinen aamupäivä. Ja katsotaan, että onko puheista mihinkään, että löydetäänkö livellä sen enempää vai lähdetäänkö ihan oikeasti harrastaa sienien keruuta ja yrittää, jos se olisi vähän niin kuin helpompaa. On se hauska nähdä, miten muut on aamupäivä saanut kulumaan. Se voi olla jollain todella hienot kalat. Ei tiedä. Mehän saatiin ne ahvenet kasaan ja sitten muutama sattuma kuhakin siihen sivuun sitten, mutta niitä ei oikein sitä ollut syytä jatkaa. Ne lähdettiin sitten haukeen kokeilemaan. Lähdettiin vähän turhaan aikaisin. Niin meillä on vähän liikaa aikaa tähän hauen heittämiseen. Se on todennäköisesti kumminkin tehokkaampaa, tulee siellä livellä. Ja nyt me tultiin jotenkin tähän tämmöiseen karusvedessä keskellä lahteen oleva matala kivikkoinen matala. Et tässä ei ole mitään semmoinen hauen kalastuksen tyypillistä pohjakasvillisuutta, jotain ahvenvitaa, ärviä tai jotain muuta. Mutta silti nämä kerää kyllä haukia, tämän tyyppiset paikat. Mutta voihan olla, että siellä on, että jotkut tästä karuista vesistä ovat parempia niin kuin uisteluvesiä, että hauet on yleisesti vähän niin kuin syvemmällä. Mutta se nähdään kohta, kun lähdetään livettä, että miten sieltä kalaa tulee.
tietysti jos keksii jotain. Jos jotain fiksumpaa keksii, niin sitten... Eihän se ole mitään, mutta siis mitä me voidaan tehdä. Niin. Ja ainoa se isompi ahve. Sitten meidän taas täytyy mennä melkein tuohon selälle. Niin. Ja sitten vaan etsiä tolleen. On tosi kiva ihan kalastaa. On. Tää pikkuinen leisi. Lentää älyttömän hyvin, kevyt käsitelleen. Joo. Kalastaakin hyvin. Aika monta kalaa on tullut, kun näkyy ihan läskeltu. En tiedä tuosta. Siinä on hauki. No niin. Sama pieni. Mikko! No, Ota nyt ihan sinä puolen se kala, kiitoksia. Joo, otetaan sitten mittaa esille äkkiä, ennen kuin se tipahtaa sieltä. No niin. Se on 65 senttiä. Yes. Yes. Joo, kyllä tämmöisellä kirkkaammalla järvelläkin pystyy kalastamaan haukea ihan tälleen perinteisesti heistämällä. Pystyy, jopa pystyy saamaan kaloja. Kyllä, pystyy saamaan kaloja. Niin. Tässä on useampi kalakontakti ollut kuitenkin. Hei, pitäisi olla aika 3 eri haukia varmaan. Niin kyllä. Se on aika paljon, että periaatteessa toi niemenkärje, toi tuolla. Joo. Jos me mentäisi sitä ronkkimaan, kun tässä on aikaa. Kyllä mä oon ehkä enemmän sen kannalla, kun tuon matalan. Että sieltä ehkä just saadaan 65 senttinen tuot matalasta, mutta tuot voisi tulla vähän isompi kiipaa. Okei. Okay. Eihän noista tiedä, ne on ollut tärkeitä kaloja, niin kuin viime vuonna näki. Kyllä niin. Onhan se nyt. Niin. Eihän mun mielestä ole joku... Eihän me nyt livetetty kauan, mutta en mä väitä, että monta haukea nähtiin. 2 varmaan ehkä haukea kyllä nähtiin. Mutta Joo, toivon mukaan saadaan tästä meidän selän takaa se isompi hauke ottaa vielä tänään. Että sekin vielä, että niitä jos me löydettiin 2 haukea ja sitten miettii, että ne pitää vielä saada ottaa. Että se ei riitä pelkästään, että ne näkee ja löytää, vaan ne pitäisi saada vielä lyömään. Komeasti se daiva vielä niin sanotulla sokko-osuudellakin hauen kairas, eli käytännössä yhtä kuhaa vaille lappu täynnä ja kirkas kärkipaikka 238 sentin tuloksella. Nyt on sitten se kisan kuuluisa kääntöpaikka, eli ollaan kilpailun puolivälissä ja venekunnat saa avata liveluotaimeita. Tämä tulee tarkoittamaan ihan konkreettisesti kalastuksen totaalista muuttumista, eli kaloja haetaan ihan eri tavalla, eri tekniikolla ja todennäköisesti hieman eri paikoistakin. Ja tullaan varmasti näkemään hienoja hetkiä seuraavissa jaksoissa. 3. jakson jälkeen kilpailun puolivälissä tilanne on seuraava. Team Daiva johtaa kilpailua tuloksella 238 senttimetriä. Team Garmin kakkosena myös täydellä ahvenkortilla ja yhdellä kuhalla tulos 162 senttimetriä. 3. Team KPF Aava 73 senttiä. 4. Team Northern Fishing Games 59 senttiä. Ja 5. Team Lawrence Motorguide 31 senttimetriä. Tässä vaiheessa vielä peli on aukaisematta Team Fishdevilille, joka pitää 6. sijaa. Nyt alkaa tapahtua. Tuntemattomien kalavesien tulkkien 4. jaksossa tuutte näkemään rajuja ja nopeita tilanteiden muuttumisia, komeita kaloja. Sitä jaksoa ei kannata missata. Tervetuloa mukaan viikon päästä.